niin hyvää aamua ja kaikki ottaa niin kuumeisesti, tuleeko mitään videoa. Tuossa tuli jo aamun live, tuli justiin ja tämmöstä, mikä sitten tälle päivälle nyt vähän tässä justiin on laittamassa täällä kovaa vauhtia. Tätä, että mä saan koneellisen pestyä, pyykkiä. Noin. Ja tuolta hana auki. Hana pitetään auki ja tarkistetaan, että toi ei vuoda, niin ei se pitää vuoda sieltä. Noin. Nyt mä saan tästä sitten. Noin sitten, ja kohta loppuu tästäkin akku, 27 minuuttia enää akkua tässäkin rohjakkeessa on. Nyt pestään pyykkiä ja katsellaan vielä, mitä tälle päivälle on luvassa, mutta en usko, että illalla tulee videoa sitten. Että se on sitten, että illalla ei varmaan videoa tulekaan, että semmoista. Ja ei muuta kuin, mitäs tässä muuta, ei oikeastaan mitään sen kummempaa, nyt pestään pyykkiä ja oleskellaan ja tommosta ja 2 tuntia 49 minuuttia aikaa plus sitten mitä muuten sitten tossa on sitten niin tällaista näin. Ei tässä oikeastaan sen kummempaa, niin katsotaan mitä tässä mitä sitten tää päivä menee, varmaan ihan jees sitten. Tämä päivä sitten menee ihan sillain omalla rutiinilla painollaan tämä lauantai. Tuommoista. Ulkona ei onneksi tullut vettä. Ulkona ei tullut vettä. Ja sellaista. Ei mitään sen kummempaa tälle lauantaille ole tiedossa, mutta ainoa mikä on se homma, niin ei vaan tuu videoita. Se on se yksi, että tänään ei ole mitään sitten kuvattavaa aiheita nytten sitten, että ja ei voi mitään sellaista, että jos joku innalla odottaa tätä miksei tule videota, niin ei vaan tule ja siitä sen enempää sitten, että voin mä sitten, katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun video taas tulee, että ja oon mä sen jo kertaalleen sanonut, että miksei tule tietyistä asioista videoita, niin ei vaan tule. Oi, kun pistin liikaa, tai sillä laittaa vähän liikaa vettä toi. Noi kaktukset ei tarvitse paljon vettä. Nämä on semmoisia vähän ruokaisempia nämä kukat, että näin kuolee liika tonne. Oi, kun se luikahtaa niin saatanasti vettä. Nyt ei tarvitse vähän aikaa näihin enää laittaa vettä noihin kaktuksiin. Noi kaktukset on sellaisia helppohoitoisia, että ne ei vettä tarvii. Kaktukset pärjää pienellä vesimäärällä, muuten ne tukehtuu veteen. Ne ei ole sellaisia kukkia, että niitä kastellaan joka päivä. Että niitä ei joka päivä kastellakaan. Hyvä, että jos kuukaudessa kerran kaksi kastelee, niin se riittää. Kaktukset on vaan sellaisia on noi kaktukset. Ja olisi kyllä hieno koittaa sellaista kilpailua, että otetaan kaktuksia kiinni ja kosketellaan kaktuksia. Näitä kaktuksia otetaan kiinni. Otetaan kaktuksia kiinni. Näitä olisi hieno koittaa kaktuksia sillä lailla. Ottaa kaktuksista kunnon otteet tästä. Semmosta. Miten tulee, että jos mä ottaisin kaktuksen kämmenellä kiinni tuosta, kun joku heittää kaktuksen ja mä otan kämmenellä kaktuksen tuohon kiinni, niin miten se nappaa kämmene? Näin. Mutta ei sitä sen enempää, niin tämmönen tapaus. Ei tässä nyt sen kummempaa. Nyt alkoi tuuleen, ulkona alkoi tuuleen ja tällaista. Mennään tästä pikkuhiljaa eteenpäin ja ei meikäläisellä ollut sen ihmeempää. Nyt mä pesen koneellisen pyykkiä ja mennään eteenpäin ja otan rennosti tämän päivän. Näin. Katellaan taas sitten, kun videoita tulee, niin katellaan mikä on meininki sitten. Kun videoita tulee, niin mikä on meininki, mikä on sitten meininki. Mutta ei ollut muuta kuin Näin lähti lauantai käyntiin ja toivottavasti saataisiin hyvä lauantai aikaiseksi tai katsotaan meneekö lauantai sitten ihan lapaseen vai miten se menee. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin toivottavasti teillä on hyvä lauantai ja hyvän viikonloppu.
tai loppu, hyvä, että teillä on loppuviikonloppu sitten ihan jees, tämä lauantai, mikä on ainoa semmoinen hyvä päivä, kun saatte valvoo ja nukkuu. Muuten ei saa valvoa eikä nukkuu. Ainoastaan, miten saa nukkua ja valvoa, niin on lauantai. Sunnuntaina ei enää saa valvoa eikä nukkuu, kun silloin tulee maanantai. Ja alkaa viikko taas sitten, niin silloin ei voi sitten nukkua eikä valvoa sitten taas silloin maanantai, eikö sunnuntaina. Ei voi valvoa niin myöhään kuin valvotuttaa ja nukkua niin myöhään kuin nukututtaa. Kun taas on se viikko alkaa ja silloin on koulupäivä ja työt, niin ei voi. Mutta ainoa koska voi, niin on se lauantai. Sunnuntai ja lauantain välisen yön voi valvoa ja nukkuu yhden päivän. Jos valvoo koko lauantain aamuun asti, sunnuntaihin asti, ja sitten nukkuu sunnuntaipäivän kokonaan, ja sitten herää, sitten heräilee, sitten kun nukkuu sen sunnuntain, niin heräilee sitten sinne töihin ja tällaista. Niin voi tehdä. Mutta taas, sitten taas sunnuntaina taas ei voi valvoa niin paljon kuin valvotuttaa, ja sitten ei voi nukkua niin kuin nukuttaa, kun taas on sitten maanantai, on se taas se viikon ensimmäinen työpäivä ja koulupäivä. Velvollisuudet kutsuu näin arkiviikolla. Se on ainoastaan se lauantai on semmoinen valvomispäivä. Mutta ei siitä sen enempää. Meikäläinen kuittaa ja kiittää tästä videosta ja katselee tässä kuinka ulkona tuulee. Ja katsoo sitten, että jos toi taivas repeää taas, kun on niin tämmönen taivas, että se voi repetä toi taivas taas. Että taivas repeää. Kun on niin valkoinen taivas niin, että lähtee, että se voi revetä toi taivas aika lailla, että sit kun se repee toi taivas, niin sitten tulee sateita. Mutta eiköhän se ollut tässä tämä päivä, tämä video tässä, ja ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille, ja meikänen tästä jatkaa sen mitä jatkaa, ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hyvää lauantaita kaikille ja loppuviikonloppua kaikille. Koittakaa rauhoittua. Ja voikaa paksusti. Ja pistäkää lippu korkealle. Nythän se voisi liputtaakin, kun tuulee.